Tänään minulla on sinulle rahansäästövinkki Fido Super App-sovelluksen avulla. Jos tämä on mielestäsi hyödyllinen, älä unohda painaa tilauspainiketta. Fido Super App, lopullinen digitaalinen lompakkosi, ei ainoastaan auta sinua hallitsemaan raha-asioitasi, vaan siinä on myös kätevä lahjakorttijärjestelmä. Ja tässä on potkuri, se tukee suosittuja kryptovaluuttoja, kuten Bitcoinia tai Ethereumia, saumattomia tapahtumia varten. Nyt laitetaan se testiin Fedoran kanssa. Olen lisännyt varoja Fido Super-sovellukseeni. Haetaan juoma paikallisesta kahvilasta valitsemalla itse nouto. Vähennä toimituskuluja ja sovelluksen käyttö on täydessä käytössä. Ja onhan se myös hyvä, että täällä Suomessa on mukava kävellä. Mutta odota, on vielä muutakin. Voin jopa lähettää lahjakortteja ystäville Fido Super Appin avulla. Parasta on, että voit tehdä sen suosituilla kryptovaluutoilla, mikä tekee siitä yksinkertaista. Siinä se on Pfizer Super App, joka tekee talouden hallinnasta, tilausten säästämisestä, lahjojen lähettämisestä ystäville ja ostosten tekemisestä kryptovaluutoilla helppoa. Ja kokeile sitä ja jaa kokemukseesi alla olevissa kommenteissa. Äläkä tietenkään unohda painaa tilauspainiketta, jotta saat lisää säästövinkkejä Pfizer Super Appin avulla. Hyvää säästämistä!